Okei, te olette siis Tampereen luontokaupassa. Me ollaan yksi Tampereen vanhoimpia kivijalkaliikkeitä. Tämä on ollut tässä torilla 80-luvulta asti. Oh. Aikaisemmin me aina oltiin osa Suomen luonnonsuojelun tukiketjua, joka keräsi varoja Suomen luonnonsuojeluliiton toimintaan. Nyt me on pari vuotta oltu sillä lailla, että kun noita muut luontokaupat ympäri Suomen ihan loppu. Että enää ei ole Hesassa jäljellä kuin nettikauppa luonnonsuojeluliiton pitämä. Ja me vaihdettiin pari vuotta sitten niin, että me kerätään nykyään varoja luonnon perintösäätiölle. Eli tälle Pentti Linkolan perustamalle säätiölle, joka nyt tuossa Suomi 100 vuoden myötä sai tosi paljon lahjoituksia ja julkisuutta, josta nyt on tullut aika tunnettukin. Eli sen ideana on se, että se kaikilla varoilla, mitä se saa, niin se ostaa metsää, ja ne on ihan reilut metsäkaupat, eli siis. Eli jos joku haluaa myydä jollakin hinnalla, niin sitten sovitulla hinnalla myydään. Ja tosiaan meillä menee 3% kaikesta, mitä me myydään. Ei siis tuotosta, niin kuin yleensä ilmoitetaan, vaan 3% tuotettiimme tai ei, niin joka ostoksesta menee luonnonperintösäätiölle. Mahtavaa. Ja tietysti tuotteet, kun meillä on tämmöinen pitkä luonnonsuojeluun liittyvä historia, niin tuotteet, mitä meillä on myynnissä, on katsottu ehkä vähän eri kriteereillä kuin yleensä myytävät tavarat. Et meillä on aika korkea kotimaisuusaste, eli kaikki mitä löytyy kotimaisena, niin otettu kotimaisena. Kyllä tästä jouluhenki. Jouluhenki löytyy hyvin. Etenkin nyt tällaisena aikana. Se on niin arvokasta ja tärkeää. On, kyllä. Vain samaa mieltä. Nyt voitaisiin oikeastaan katsoa se joulun hengen idea tuolta tarotkortista. Mitä se oikein sanoisi? Katsotaan. Ja sitä kohtuu, että sillä saat vähän auttaa meitä. Joo. Otetaanko me yhden kortin? Joo. Oi. Neitsellinen voima. Puhdas luonto. Siis tämän niin kuin hermeettisen ajattelun mukaan esimerkiksi, niin luonto on sekä neitsellinen että osittain myös vahingoittunut. Ja niin mehän mentiin nyt niin kuin oikeastaan hyvinkin tämän asian äärelle. Joo. Että, että luonto on ehkä vahingoittunut, mutta se on niin kuin kuitenkin pohjimmiltaan terve, ja kun me tehdään työtä ja autetaan sitä, niin sillä voidaan niin kuin voittaa tuollaiset voimat, jotka on näennäisesti vahvempia. Okei. Niin, tässä on tämä kuva näyttää, että tämä on niin kuin ponnistelemattoman voiman kuvaus. Sen, että niin neitsellinen voima voi hallita niin kuin tällaista näennäisesti vahvempaa. Niin kuin leijonan voimaa, että kun me tehdään, tiedäksä, aidolla motiivilla ja niin kuin hengestä käsin asioita, niin puhtaan sydämellä. Eikö se ole ihana? Aivan. Tämä sopii tänne. Tämä sopii todella hyvin tähän. Kyllä. Päivään. Joo, se on natura vulnerata non deleta. Okei, natura vulnerata non deleta. Deleta, niin, että se ei ole tuoutunut vain vahvemmin. Okei, mutta hyvä, hei, kiitoksia paljon. Kiitokset. Kiitos.